Nyt! Älä! Se juoksevat! Toinen hoituu! Toinen kaatuu! Toinen jaksa kaatuu! Toinen kaatuu! No, se jääköön nyt taas salaisuudeksi. Mutta me emme lannistu. Maailma on pitkä ja suuri paikka, mutta me löydämme heidät vielä. Olemme saaneet tietoa Hevareiden pesäkolon sijainnista. Nyt katso, se on tossa. Nyt mennään sinne katsomaan onnea. Ovi on auki. Äänet kuulostavat lupaavilta. Kuulit äänet. Hyvin vainaa kitaran rämpötys. Kaksi kärpästä yhdellä iskulla! Ja tässä tämä oli taas hyvä päivä meille. Saamme 2 hevaria samalla kertaa. Kyllä tämä on tänä meidän elentarha. Kyllä tämä on jotain niin todella... Katso, no niin Henkka heräilee siellä. Henkka! No niin, nyt se oksentaa. Voi kun se on. No niin, Otso! No niin, nyt ne rupes leikkimään. Voi! No niin, Otso! No nyt ne tulee tänne, voi kun ne on niin voi! No niin, kato! No niin! No voi kun se meni sähköaitaan päin, voi! No niin, Henkka! No ei se nyt noin pitänyt, no Henkka! Se tänne, isän luo! Henkka! Kato! Salmaria! Henkka! Oi Salmaria! Henkka! Siinä! Niin just niin! Kato kun se on onnellinen niin! Kato nyt se ottaa sitä! Oi! Kato nyt ne rupes tappamaan! Mitä pullosta? No niin, nyt Otso! No niin, nyt se on! Voi kun on leikkisiä! Voi nyt se voi! No niin hyvä! Namia sait niin! No niin! Nyt on hyvä käydä kun namia sai. Niin.